iltapäivää teille kaikille. Hyvää perjantai-iltapäivää. Tämä perjantai-iltapäivä on juhlapäivä sekä meille että Don Huonolle ja Don Huonojen faneille. Me tehdään tänään 5. I&I-lähetystä ja Don Huonolta on tullut 5. levy markkinoille tänään. Hyvää yötä ja huomenta. Tämä ohjelma on omistettu kaikille teille Don Huonot faneille. Te teette tämän ohjelman ihan itse. Käyttäkää faksia, käyttäkää tietokonetta, käyttäkää puhelimia. Me käytetään yleisöä ja Don Huono. Tervetuloa 1,5 tuntia Don Huonoon. Mennään sisälle viettämään I&I-päivää. Sä oot mun yhden salaisuus.
kuiskuttaa. Ei se ei oo sinä, myrkyä mieleesi ruiskuttaa. Ei se ei oo sinä, se tietää mistä narusta pitää. Ei se ei oo sinä, kuulet sen naurun mut et näe ketään. Mä en tiedä mitä jos et säkään tiedä mitä sinusta kerrotaan. Särkyneitä sydämiä kaikkialla tallaat missä kuljetkaan. Se myrkylä sut selättää, kohta et viereltäsi löydä yhtään ystävää. Ei se oot vain sinä, jätä silmäsi minusta erossa. Ei se oot vain sinä, eihän se tekisi mitään tällaista. Ei se oot vain sinä, katso peiliin, se olet sinä. Mä en tiedä mitä, jos et säkään tiedä, mitä sinusta kerrotaan. Särkyneitä sydämiä kaikkialla tallaat, missä kuljetkaan. Tee jotain tolle sun päälles, ennen kuin se myrkyllä sut selättää. Kohta et viereltäsi löydä yhtään ystävää. Tiedä mitä jos et säkään tiedä mitä sinusta kerrotaan. Särkyneitä sydämiä kaikkialla tallaat missä kuljetkaan. Tee jotain tolle sun päälles, ennen kuin se myrkyllä sut selättää. Kohta en viereltäsi löydä yhtään ystävää. Kuvat aplodit kuuluvat siis Don Huonoille. Tervetuloa tänne studioon ja onneksi olkoon viides levy on tänään ilmestynyt. Hyvää yötä ja huomenta. Onko tänään hieno päivä? Kyllä, tänään on paras päivä vuodesta. Tai itse asiassa paras päivä kahdesta vuodesta, niin kauan se levyn tekemiseen meni aikaa. Jännittääkö yhtään tämä? Usein bändejä, jotka on ajat aissa, sanoo, että kyllä tuntuu vähän erilaiselta kuitenkin. No, tää on sikäli hyvä meille, kun me ollaan koko viikko annettu haastatteluja, niin ei ole oikein ehtinyt jännittää itse tätä tilaisuutta. Mutta sitäkin enemmän jännittää se, että tänään levy on kaupoissa ja onko kukaan kiinnostunut siitä. Se jännittää. Voisitko, Kalle, tehdä tällaisen lyhyen kierroksen, kertoa, kenet otit mukaan tänään soittamaan meille? No, tänään vastoin kaikkia sääntöjä täysin poikkeuksellisesti. Meillä on kitarassa Kie Hansin poika von Herzen. Kiitos, kiitos. Ja sitten rumpujen takana meillä on Jussi Chydenius. Kiitos, kiitos kaikille. Ja bassoa pompottelee. Kukas muu kuin hevimies Jukka Puurla. Hyvä Jukka! Yeah. Me siis tulemme viettämään 1,5 tuntia teidän seurassanne ja yleisö on hyvin tärkeä osa tätä. Hei yleisö, onko teillä ollut hauskaa näin pitkään?
Hieno yleisö. Nyt käsi ylös. Tänään kannattaa olla reipas ja nopea. Kuka haluaa esittää ensimmäisen kysymyksen Don Huonoille? Näkyykö yhtään kättä missään? No niin, äkkiä, äkkiä. Siellä näkyy yksi käsi. No niin, nyt alkaa tämä seikkailu täällä. Täältä pieni hetki, pieni hetki. Kuka sinä olet ja mistä sinä olet tänne tullut? Jeesus, sentään nyt menossa kaatua. Tiia ja Malmilta. No niin, ja kysymys kuuluu. Kesän paras keikka. Kesän paras keikka, mikäköhän se olisi? Tuut vähän Tiia esille, niin pojat näkee, kuka kysyy. Täällä on siis kysymyksen tekijä. Terve. Kaikki keikat on mennyt ihan hyvin, mutta kyllä varmaan parhaiten jäänyt mieleen ainakin provinssi- ja ankkarokikeikat, jossa oli... Kansa on näköjään samaa mieltä. Siellä oli paljon ihmisiä ja hyvä meininki, mutta ei kyllä yhtään susta ihan huonoakaan ollut. Hyvä, minä kiitän. Me jatkamme ihan kohta siis tätä ohjelmaa. Ja tänään on siis aiheena Don Huonot I and I. Hey, this is Tony from No Doubt. Syksyn odotetuin pop-konsertti Hartwall Areenalla lokakuussa. Osta lippusi nyt lippuluukusta tai puhelimitse. Muista myös No Doubt-hittilevy Tragic Kingdom. DJ Quicksilver. CD. Out now. DJ Quicksilver. No niin, rouva vankilanjohtaja, rouva katsoa tarkasti, onko joku vangeista nautisvaras tämä ykkönen? No ei tuo näitä tutulta. Entäs kakkonen? No katseessa on jotakin samaa, mutta ei. Eikö kolmonenkaan? No eihän se nyt tuo ole. No entäs nelonen, hänkö? No tukka on jotenkin samalla lailla, mutta... No vitonen, eipä se taida olla sekään. Kyllä. Kyllä tuo se on. Tuo, kyllä, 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 kyllä. Kuka varasti vankilanjohtajan rouvan nauraa? Tavallinen televisio ei varasta näytä, mutta Philips laajakuvatelevisio näyttää, sillä laajakuvatelevision näkymä on normaali televisiokuvaa leveämpi. Näkymä on siis kuin elokuvateatterissa. Mene Philips jälleen myyjä liikkeeseen ja katso laajakuvatelevisiosta, kuka varasti nauriit. Kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan 12 Philips laajakuvatelevisiota. Mä en tarvita, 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 niin pitkälle kun jaksaa, maksaa vielä tyhmyydestään. Raja on hermoonis, kipi kiila, viila, jolla kalterit kattaa. Vähän tietoa siinä Don Huonoista. Jatketaan Don Huonot E&E. Niin kuin ollaan sanottu täällä monta päivää, niin tähän ohjelmaan ollaan siis osallistuttu sähköpostin kautta ja puhelimitse, postitse, kaikilla tavoilla, ennen kaikkea sillä, että tulee paikan päälle. Mutta nyt lähdetään siis tällaisilla viesteillä liikenteeseen, mitä jengi teiltä haluaa oikein kysyä. Ensimmäinen on sellainen, me kuultiin äsken tuossa Riidan kylväjä -biisi. No nyt faksit menee sekaisin. Kuka on Riidan kylväjä? Kuka aiheutti tämän biisin? Kuka haluaa vastata? No se kai perustuu siihen, että jokaisella meillä on päänsä oma pikku Riidan kylväjä. Mutta videon kuvauksessa oli yksi hyvä esikuva, sellainen 40-vuotias hieman alkoholisoitunut mies, joka heitteli pitsoja siellä ja sukkia. Siellä oli kovempi show päällä kuin meillä. Näkyyköhän videossa? No ei me sitten ajaa. Kyllä siitä on pieni pätkä, mutta ei paljasta, että kuka hän sieltä on, koska se on, sitä on erittäin vaikea päätellä. Sitten on tullut tällainen faksi, missä ollaan sitä mieltä, että Riidan kylväjän kertosä on niinku kopioitu CMX:n ennustajasta. Onko tämä totta? No sikäli kysyjä on, se on CMX:n yhdestä aikaisemmasta kappaleesta, että
älä sano hei, älä mene, älä vienä vielä julkuta. Ei vaan, totta puhuen, niin itse asiassa se, kun me tuotiin niin, Valtari Mistimään on, kun me itse soitettiin kämpään, niin eikö tämä ole vähän shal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 
sua. Se on ihan selkeästi. Kuunnelkaa soinnut. Pitää katsoa se Popedan ai uudestaan, että kuuluuko se siinä. Joo, eikö hyvässä popbiisissä kuitenkin idea se, että se on kuultu jo 10 000 kertaa. Pistää vaan omat mausteet päälle. Ei vaan jotain sellaista. Jotain sellaista. Jatketaan. Täällä on siis enemmän viestejäkin. Kysymys numero 1 menee Kallelle. Aloitetaan siitä. Kun laulat, niin pidät silmät kiinni. Onko se siitä syystä, että sä oot ujo tai keskityt sä? Nykyään sä kuulemma kuitenkin pidät silmiä enemmän auki, kun sä laulat. No, meidän keikolla on niin kauniita tyttölapsia, että jos pitää silmät auki, niin voi mennä kokonaan seota biisin sanoista jotain. Ei vaan, se on, ei tollasia asioita oikeastaan kelaa pätkääkään, että antaa fiiliksen viedä. Joskus, jos on vähän tommosia herkempiä kappaleita, niin ehkä sitä ei sitten tuijota tällä tavalla. No niin, jatketaan. Sitten on tällainen. Jukka, oletko teistä miehisin, kun saat aina huuto-osuudet teidän kappaleissa? Voi hitsi, vähän arvasin, että tätä kysytään. En mä tiedä, siis mä oon kova ääni, se ehkä johtuu siitä. Mä luulisin. Tykkäät sä tästä roolista kuitenkin? Joo, totta kai. Eihän mä muuten tähän rooliin olisi päässytkään, että totta kai. Äsken Kiia nimettiin tuolla heavy-kitaristiksi. Onko se nyt näin, että tää Jukka on tässä viemässä tätä heavy-titteliä sulta? Niin, siis Jukka on ehdottomasti bändin asenteellisia krunkein mies joka suhteessa, että siitä ei ole kysymystäkään, mutta niin anteeksi, mitä sä kysyit? Mä tuossa hairahdin. Mut sä koet kuitenkin itse olevas heavy-kitaristi vieläkin. Joo, ehdottomasti. Hirvittävä mättökitaristi. Katsotaan yleisö, herääkö täällä nyt kysymyksiä? Käsi ylös nopeasti, jos teillä on nyt tähän jotain lisättävää. Onko tuolla takana ketään? Ei ainakaan vielä. Ne on vissiin vähän ujonpuoleisia vielä. Onko teillä pomoa? Nämä kysymykset on muuten tullut tämän näköiseltä tytöltä, jonka nimi on Kaisa. Onko tutun näköinen? Onko teillä pomoa bändissä? Ei muuta. Sitten meillä on levypomo. Siellä on Maija ja Atte oli ennen ja nykyään on Asko. Sitten meillä on keikkapomo. Se on Rami. Se on vaarallinen mies. Ja sitten meillä on vielä himassa ainakin aika monella meistä oma pomo. No niin, ja sitten tulee hieno yllätys. Meillä on ensimmäinen puhelu nimittäin linjoilla. Sen täytyisi olla Helena. Helena, sinäkö siellä olet? Joo. Mä kysyisin sellaista. Nyt laitan äänen pois. No niin. Kiitos. Kiertää muuten aika pahasti täällä. En mä jo äänen pois, nyt ei enää kierrä. No niin. Mä oon tosiaan kiinnostunut, tykkään kovasti kans U2:sta. Tänä aamuna laitan radion päälle ja sitten, mutta mikä ihme tää biisi, tää kuulostaa ihan U2:n uudelta biisiltä. Mutta ei, tää onkin Don huonoja ja mä kysyisin, että onko päät pidempiaikaisia faneja vai ootte joita viime aikoina vasta ruvennut dikkailemaan U2:sta. No, onko se niin, että U2:set on vähän tällaisia teidän, ei nyt esimiehiä, mutta sellaisia, jotka voi käyttää esihahmoina? No, kyllä me varmaan kaikki jossain määrin niistä pidetään niiden musiikista, mutta kyllä itse asiassa Kalle on yksi ainoat ihmisiä, jotka mä tiedän, että on tykkäs siitä jo silloin, kun niiden heikat levyt tuli silloin 80-luvun puolivälissä. Niin, no siis Ahtun Baby oli ihan törkeä hyvä levy ja silloinhan varmaankin suuri osa ihmistä havahtui siihen bändiin, samoin minä. Ei se ollut niin mulle ainakaan aikaisemmin, niin mä oon itse asiassa vihannut sitä bändiä. Mutta siis siinä on loistava kitaristi ja siinä on loistava bändi joka suhteessa. No, hyvin asenteellinen ja hieno orkesteri. Luin heidän kirjansa myös tällaisen englanninkielisen pläjäyksen ja oli mielenkiintoinen. Suosittelen. Ja mä voin ainakin kertoa, että te olitte ihan vihreitä kateudesta, kun mä kerroin, että mä olin Oasista katsomassa. Mitä Oasista ootte mieltä? Aloitetaan tästä. Se on lyhyt, kyllä tai ei, menee himaan. Mikä Oasis? Mä toivon, että ne kuolee AIDSiin. No siis, kyllähän niiden lehtijuttuja on hauska lukea, koska siellä on sellaista ihan asenteellista rähinää. Joo, ja ne juo varmasti 10 litraa enemmän päivässä bissejä kuin me. Ja se on paljon. Silloin ne on korkealla. No niin, meillä on tällainen koju täällä ulkopuolella, jonka nimi on Speaker's Corner. Siellä saa ihmiset käydä kysymässä kysymyksiä. Tällä kertaa on aiheena Don Huonot. Ensimmäinen kysymys. Talk is deep.
Moi. Sellainen kysymys, että onko teidän vanhoja sinkkuja vielä saatavilla? Ja jos on, niin mistä olisi mahdollisuus saada? Eipä muuta. Kiitos. Täällä oltiin sitä mieltä, että Kalle vastaa. No, kaikkia vanhoja levyjä niin voi kysellä tuolta Johanna-kustannuksesta, Hämeentie 6A, en muista enempää. Mutta sitten meidän eka omakustannin sinkku, niin mulla on itsellä sängyn alla 250 kappaletta, kun me ei enää kehdattu myydä sitä sitten alkutujauksen jälkeen. Mutta niitä on kyllä sitäkin vaikeampi saada. No niin, käsi ylös, kenelle se kelpaisi täällä, yksi niistä 25-100. No niin, sä pääsit eroon niistä. Jatketaanko me, otetaanko lisää Speakers Corner-kysymyksiä tähän? Kyllä näin tehdään. Katsotaan, mitä seuraavalla ihmisellä on asiaa. Hei Kalle, ajatko jatkaa sun näyttelijän uraa vielä? No niin, kiperä kysymys. Vaikka levy on tullut tänään ulos, niin onko muita uran haaveita vielä päässä siellä sisällä jossain piilossa? No kyllä varmaan, mielelläni jatkan, mutta ensin pitää tehdä vielä pari hittilevyä ja englanninkielinen levy. Ja sitten kun saa vähän enemmän arpia naamaa ja saa roiston rooleja, niin mikä ettei. Niin, roiston rooliin sopisit varmasti hyvinkin. No niin, Parska siellä viuhahtelee ja sanoo, että nyt pitää vähäksi aikaa mennä huilaamaan taas, mutta jatketaan ihan sekunnin kuluttua. Lämmintä on muuten. Ai niin, meidän piti mennä. Me täällä oltiin niin innoissa, että me unohdit, että meidän piti vetää käteen. Hymyillään vaan ja jutellaan niitä näitä. Ei nyt mun täytyy mennä. Samanlainen paskiainen joskus olin, en enää. Joita ei voi antaa anteeksi, aina voi pyytää, olin tyhmä, menin harhaan, se antaa voimaa, en ole vielä mennyt. We'll be right back.
Hanson tulee. Hanson on paras. Hanson, nyt kaupoissa. Would you please come on? Hei! Ai JVC hitisarjassa ennen kuin muut ehtivät. Ja Hurrikaane CD kaupan päälle. JVC 25-tuumainen stereo TV. Ei saa voittaja merkiltä. JVC, kaikki hyvin. Siis ihan bueno. Hiiva, jolla taikina turvattaa, kurkottaa niin pitkälle kuin jaksaa, maksaa velan tyhmyydestään. Raja on hermoniski kiila, viila, jolla kalterit katkaista, ratkaista onnen kaava, vaaka, jolla peri punnita. Niin, melu täällä on aika kova. Mä kysyn heti täältä selän takani, mitä biisiä sä vielä odotat tältä päivältä? Kissa-ihmisen ehkä. No niin, ei tarvi odottaa hirveän pitkään. Ensin mä haluan vaan näyttää tällaisen kirjeen, joka on tullut. Tahtoisin ilmaista rakkauttani Don Juanille, sydän maarit. Ja tässä on tällainen, että koska näen Joensuussa teidät, niin ihan tiedoksi vaan kaikille, että tulee tällainen keikkapäivä, tulee vielä tässä ohjelman aikana, että ei ruveta nyt setviin ja hakeen kalentereita, että missä ne keikat on. Mutta sitten, tää on aina mukava, mä vähän menen tässä kyykkyyn näin. On tullut iso kirje, josta mä oon poiminut Suvin kirjasta yhden kysymyksen. Mitä uhraisit bändin vuoksi? Aloitetaan sieltä takaa. Jussi voi vastata ensimmäisenä. Mitä uhraisin? Vaikea kysymys. Meneekö se niin pitkälle kuin terveyden? Terveyden? Se on uhrattu jo. No niin, se on kyllä totta. Mieti hetki, katsotaan mitä Kiie vastaa. No, siis kyllähän tämän eteen on lähes niin kuin mitä vaan on joutunut tässä koko ajan luopua. Kyllähän sitä järjestelee elämänsä sillä tavalla, että niin kuin tämä juttu on niin kuin erittäin isolla ykkösenä ja sen jälkeen tulee sitten valitettavasti kaikki muu. Että välillä se tuottaa vähän ongelmia, mutta eihän sille mitään voi. Koetko millään tavalla siinä henkilökohtaisesti, että olisit menettänyt jotain? Ehkä jotain, mutta sitten taas toisaalta saa koko ajan kuitenkin niin paljon, että vielä kuitenkin pysyn bändissä soittamassa. Hauskaahan se on kuitenkin siis. Jatkakaa nyt joku muu tästä. No niin, Kalle, jatkaa hei, siitä. Hei, ja Juhan vuoro. En mä oo mitään uhrannut. Sä vaan voitat kaiken tällä koko ajan. Tuliko sieltä lampaita takaa vielä, tai ei, oliko tämä Kiien vastaus oli niin tyhjä? Se oli, niin, se oli kyllä niin hyvä, että ei mulla mitään tuohon lisättä. Sitten meitä vähän moititaan, meitä, joita näitä ohjelmia tekee, ja te sanoitte, tai Kalle sanoi tuossa alussa, että viikon verran ollaan nyt haastatteluja täällä sitten tehty. Mitä on se, mihin sä haluaisit vastata, tai mitä te haluaisitte, että joku kysyisi, että vihdoinkin saisi sanoa sen? Nyt äkkiä käsi ylös ja sitten kerrot, että mikä ei ole kysytty vielä. Ja mä haluaisin ehdottomasti liipevästi vastata siihen, että milloin teidän uusi levy ilmestyy, milloin se on kaupoissa? No sehän on tänään kaupoissa. Ja joo, ei vaan totta puhuen, niin en mä oikein tiedä. Meiltä on kysytty niin paljon, että... No niin, se varsinkin kun on näin niin kuin
kiivasta tahtia, just kun levy tulee ulos. Mutta yllättävää voi olla seuraava kysymys. Ikinä ei tiedä, mitä puhelimitse tulee. Jaska Helsingistä, kuuletko meitä? Sinulla on nyt mahdollisuus kysyä, mitä tahansa haluat Don Juanolta. Asiaa. Semmonen, että olitteko te kaikki vai kuka teistä vai olitteko te kaikki aivan sekaisin tehdessä hyrräbiisiä? Tämmönen skidiosasto. Se oli meidän tuottaja. Pelkästään. En mä tiedä. Onhan sitä kaikki silloin täällä sekaisin, mutta kyllä me siellä studiossa oltiin ihan varsin selvinpäin kaikki, vaikka se kappale ehkä sivuakin sekaisin nolevista. Joo. Mutta hei, totta puhuin, niin meidän silloinen tuottaja Mats Huldeen, niin hän on synnynnäisesti positiivisella tavalla sekaisin. Että hän varmasti vaikutti lopputulokseen paljon myös. Asiaa. Siinä oli äsken kysymyksiä. Poltti piippua koko ajan, mutta vain tupakkaa. Joo. Ei muuta, että jos pari semmoista sinkkuu sun sängysalta, jos vois sinne jättää sen jyrkiin, niin ei muuta. Moi hyvin järjestetty. No niin, tykkäättekö te soittaa akustisesti? Kyllä. Siis se on, jos tuossa eräässäkin radiohaastattelussa kävi ilmi, tai siis oli puhetta siitä, että se on hauska, kun meillä on kuitenkin lauletaan ja sitten toi hirveä sähköinen valle, mikä tulee, kun rappaattaa niin kuin raskaampaa osastoa, niin se kyllä hautaa kauheasti niin kuin alleen, että kaikki tuollaiset nyanssit ja muut. Ja, niin se on ihan oma makea maailmansa. Mehän ollaan tehty muutamia akustisia rundeja ihan pelkästään. Ja se on, tykätään siitä valtavasti, on hauskaa ja niin, näin poispäin. Makea tehdä ihan omia sovituksia niin kuin sitten, ja näin poispäin. No niin, hyvä. Sitten ruvetaan kuuntelemaan niitä nyansseja. Olkaapa hyvät Don Huonot ja kissa-ihmiset. Kissa
aina kohtaavat ne, jotka ottavat vaistonsa. Kissa-ihmiset tänä yönä karkaavat vankiloistaan ja lähtevät saalistamaan. Kissa-ihmiset. Tästä huoneesta, pois tästä kaupungista, annan mielen kauas vaeltaa. Ylle laidattoman meren, alle aurinkoisen taivaan, mä lennän pakoon. Tahdon kauas pois! Huoneessa ei oo mitään, mitä tarvitsen. Tahdon kauas pois! Tässä huoneessa en voi olla tämän kauempaa. Tahdon kauas pois! Mä lennän pakoon! Mä lennän pakoon! Tässä kaupungissa ei oo mitään, mihin uskoisin. Tahdon kauas pois. Tässä kaupungissa en voi olla tämän kauempaa. Tahdon kauas pois. Mä lennän pakoon. Mä lennän pakoon. Tahdon kauas pois. Lennän ulos kaupungista. Kauas pois. Muille maille virahille. Kauas pois. Lentävällä mahtolla. Kauas pois! Mä lennän pakoon. Mä lennän pakoon. Mä lennän pakoon. Mä lennän pakoon. Tässä huoneessa päivät muistuttavat toisiaan. Aistit turtuvat ja pääsee koa. Tässä huoneessa ajan taju katoaa. Loukkuun jään, jos en nyt pääse lähtemään. Pois tästä huoneesta, pois tästä kaupungista, annan mielen kauas vaeltaa. Yle laidattoman meren, alle aurinkoisen taivaan, mä lennän. Kiitos. Tai JVC-hitisarjas ennen kuin muut ehtivät. Ja Hurrikaane CD kaupan päälle. JVC 25-tuumainen stereo TV. Ei saa voittaja merkiltä. JVC. Kaikki hyvin. Siis ihan bueno. Wake up in the morning, I got sleep in my eyes. I feel bad, nobody gives a damn about the black brother. There's no other like my mother. We speak every day, not in sense of words. Hei, näistä voisi olla apua. Nyt R-kioskeilla, jenkkikilpailu. Voita päivä, jolloin teet mitä haluat. Hey, this is Tony from No Doubt. Syksyn odotetuin pop-konsertti Hartwall Areenalla lokakuussa.
Osta lippusi nyt lippuluukusta tai puhelimitse. Muista myös No Doubt-hittilevy Tragic Kingdom. Tulossa kymmenittäin Nintendo 64 uutuuspelejä. Nelin pelattavat Mario Kart 64 ja Lylat Wars mukana Rumbleback sekä paljon muuta. Nintendo 64. Pelaamisen uusi ulottuvuus. Mä oon tässä pyytämässä tätä anteeksi ja pyytämässä, että sä antaisit mulle enemmän luottamusta. Että kun mä oon kerran elämäni saanut sulle antaa, niin vastuu mun elämästäni on sun. Täällä aplodeerataan yhteyttä nimeltään Don Huonot Aiet aion suurin piirtein puolessa välissä. Hikiä vähän pukkaa, mutta ei sillä väliä. Onko yleisössä herännyt vielä kysymystä? Siellä on yksi. Noniin, mennäänpä äkkiä katsomaan. Pieni hetki, palaan ihan juu. Täällä ylhäällä on tyttö, jonka nimi on ja kotipaikkakunta on. Silja Vantaalta. Ja kysymys kuuluu. Mitä te teette 5 vuoden päästä? Oletteko te vielä Don Huonot vai oletteko jotain muuta? Mä käyn tarkistamassa, mitä ne vastaa. Noniin. 5 vuoden päästä, missä te olette? Kunniapaikka aloittaa. No, jos me se tiedettäisiin, niin mehän oltais varmaan maailman viisaimpia miehiä, mutta... kyllä me toivotaan olevamme Don Huonot ja tota... En mä tiedä, se on, ei ikinä, eihän me voida sitä tietää, mutta tota, ei meillä ole ainakaan mitään suunnitelmia, etteikö me oltais niinku vielä silloin ja... Musiikki nyt tietysti tulee varmaan muuttumaan, että, mutta... Niin. Toivottavasti jos ei ole mitään sanottavaa, niin tajutaan hajota kuitenkin sitten, mutta, tota, mutta toivottavasti on vielä sanottavaa pitkään. Tai siis, niin, sanottavaa ja sanottavaa kuulostaa juhlalliselta, mutta toivottavasti on hauska vielä räveltää bändissä siihen aikaan sitten. Niin ja silloin ajatellaan, että siihen menee vielä 5 vuotta, niin ehditään vielä 5 levyä ainakin pukata markkinoille, eikö näin? Vähintään. Hyvin vaatimaton vastaus. No niin, Koju ulkona puhuu taas. Se on sitten kyse taas Speakers Cornerista. Toivottavasti Koju ei ole siellä. Katsotaan, mitä kansa kysyy. Talk is deep. Mitä biisiä kaikkein mukavia sitten keikalla? Mikä on kaikista paras? Mitä ihmiset laulaa parhaiten? Ciao. No niin, siis mitä biisiä on kaikista hauskinta soittaa? No niin, Kissa-ihmiset! Kalle ilmoittaa hiljaa tuolta, että kissa-ihmiset, se juuri heitettiin. Miksi juuri kissa-ihmiset? No en mä ollut tosissaan, niin seireeni, joskus sinistä yötä, jengi tykkää olla mukana. Sitten nykyään meidän keikkasuosikki on Vedä käteen -biisi, vaikka meillä on sitten joku pari kertaa se, mutta en sitten tiedä. Yksi hauska juttu muuten, kun äsken täällä taputettiin sille, että Provinssi oli aika mukava keikka, niin hauska oli se, että Riidankylvöjä ei ollut suurin piirtein missään soitettu eikä esitetty, mutta jengi osasi sen laulaa heti. Mikä se taika siinä on? Me ollaan psykokineettisesti eli telepaattisesti välitetty se meidän kaikille faneille niin kuin ennakkoon, että saadaan sen kollektiivinen hyvä fiilis aina. Noin niin kuin. Me ollaan niin ennalta arvattava rock-yhtyä, että meidän ystävät tietää, mitä me seuraavaksi tehdään. Ei vaan meillä on niin loistava yleisö. Niin. Heti kun ne kuulee biisin, niin ne on niin musiikallista. Nopeita omaksumaan. Joo. Se on mielenkiintoista. Ne on musiikallisempia kuin minä, koska mä en vielä aina osaa sitä. Se on sangen noloa, koska me ei myydä sen muitakaan biisiä jostain. Silleen, ei niin kuin... mitään väliä, kun kukaan ei huomaa sitä kuitenkaan laulaa niin fiiliksissä. Kato, että mä voin heittää ihan diibadaa vai. Niin. Mehän ollaan karaoke-bändi. No niin, tyhjentävä vastaus. Jatketaan. On vielä yksi ihminen, joka puhuu siellä kojussa. On kyllä ihmeellinen vehjettä. Katsotaan, mitä kysyy. Talk is deep. Mulla olisi teille huonoille peräti 3 kysymystä. Eli, mistä tulee nimi? 2. Mikä on nolo juttu, mikä on kulkikäännös takella? 3. Mitä se oli aamupalaksi? No niin, äkkiä aloitetaan vasta tästä aamupalasta, mitä tänään tuli popsittua. Jaa, puuroa tietenkin. Jukka Puuroa. No mä en ehtinyt syödä aamiaista, kun piti tulla tänne. Kyllä me ollaan niin vaikea ohjelma. Ruokaa ei ehdi ihmiset saada.
Joo, mä nautin 3 keskiolutta, kun mä heräsin. No niin. Ja tää on ihan tosi juttu. Joo, totta kai. Hyvää huomenta ja yötä, täytyy tähän sanoa. Entä Jussi? Kahvia ja Karjalan piirakoita. No niin, nyt tulis puhelu tähän, mutta äkkiä otetaan tää. Kenellä on nolon juttu? No, ainahan sitä rundilla yrittää itseensä piristää kaikennäköisellä omituisella lavajutuilla. Oltiks me Kauhavalla vai Kauhajoella? Kauhavalla. Ja ajattelin sitten, että shokeeraan sen lukuisen yleisön ja menen sinne sitten Red Hot Chili Peppers -varusteessa lavalle mahtipontisesti aloittamaan sen. Ja menin sitten siinä perse paljaana lavalla ja kas kummaa, kamat ei toiminut. Sitten mä kyykin siellä 2 minuuttia perse pystyssä ja se oli erittäin noloa. Niin, kuitataanko tää, että mistä nimi on tullut sillä, että biisi oli D on huono T, ja siitä se lähti. Täällä oli kuittaus speakers koonesi. Puhelu on tulossa. Nyt jännittää taas Tuuli, annappa tulla. Hei. Moi. Niin, ketä on teidän semmosia suuria sankareita tai tämmösiä idoleja? No niin, suuria sankareita tai idoleja. Kuka on tuo mies, joka mölyää tuolla takana? Se on Teemu, meidän valomies. Mä voisin sanoa kyllä, että se on aika suuri idoli mulla. Miksi se on niin hyvä? Sillä on niin rento elämän asenne, että kattokaa sitä joskus näette sen kaupungilla, sen kyllä tunnistaa heti, että semmonen jätkä, josta säteilee energiaa ja valoa. Oliks tää Tuuli tarpeeksi hyvä vastaus tähän niinku ensimmäiseen poikaan katsottuna? Ei. Jatketaan, katsotaan jos löytyy lisää tällaisia kuuluisuuksia. No, jos Teemu on Helsingin Diego Maradona, niin mun yksi idoli on Diego Maradona, joka törkeästi diskattiin Jenkkien maailmanmestaruuskavoissa, vaikka oikeasti mun mielestä, jos on tonkin verran ikää jo, niin pitää sallia, että vetää efedriniä ja kokkelia, koska vanha mies, täytyy antaa tastusta. Niin, vaikka tekee sitten sen maalinkin kädellä silloin tällainen. Etäs Kiie, mikä on suurin sankari elämässäsi tällä hetkellä? No, enpä nyt oikeastaan osaa kyllä sanoa tuohon. Niin. Mä olin pienenä, mä olin Elvis oli mulle sellainen sankari, että piirtelin itselleni oma kuvia, missä mä piirin itselleni sellaisen Elvis-letin. Ja sit mä itkin itseni uneen Elviksen musiikin tahdessa, jos 8-9-vuotiaana. Et Elvis forever. Olipa kauniisti sanottu, entäs Jussi? No kyllä mullakin on niinku Kallellekin tää jalkapallo nyt tässä päällimmäisenä, kun tuli voitettu toi Rock SM-mestaruus tässä näin. Mut kyllä mä kallistun tohon Jari Litmasen suuntaan ihan kun ollaan Suomessa ja itsekin on tommonen keskikentän rakentaja, työjohtaja. Mä oon itseasiassa opettanut Jarille kaiken mitä se osaa. Että. Onneksi sulla on parempi tukka kuitenkin. Jatketaan. Äsken puhuttiin nimittäin Red Hot Chili Peppersistä. On tullut lisää kysymyksiä, jotka näkyy tästä ruudusta hetken kuluttua. Ja tämä menee varmasti sitten ainakin jollain tavalla Kiielle. Miten Red Hot Chili Peppers vaikuttaa musiikkiin ja yleensä habitukseen? No habituskysymys, vastaus on tässä. Mitä tarkoittaa habitus? No siis paljon on maailmassa hyviä bändejä, onhan se tietysti, kyllä mä siitä diikkaan ja ei siinä mitään. Se oli, me oltiin, oliko provinssi joskus 80-luvun lopussa se keikka, kun siellä satoja ne veti sen, niin se oli erittäin, siellä oli hirveet mutapainiorgiat siellä lava edessä, niin se oli erittäin vaikuttava elämässä. Kyllähän se hyvä bändi on. No niin. Voisin sikäli vastata, tuo on aika makea kysymys, kun sattumalta meidän uuden levyllä on semmoinen kappale, kun me olemme kuin veljet. Ja sen ensimmäinen riffin ala oleva niin kuin sointukierto ja A-osa, mä tein sen joskus vuonna 1992, milloin Red Hot Chili Peppers tuli tää Blood Sugar Sex Magic. Ja siihen ei vaan silloin ollut sanoja. Ja siinä se sävellys niinku lähti just, kun kuuntelin Under the Bridge ja Breaking the Girl ensimmäisen kerran. Ja mä kuuntelin siihen aikaan Chili Peppersit ja mun mielestä Jussikin kuunteli varmaan aika vailla. Vaikuttaa siis sekä habitukseen että musiikkiin, jopa vaatetukseen. Näitä on lisää. Katsotaan, miltä seuraava näyttää. Kysymys kuuluu seuraavanlaisesti. Kuinka Kuujärven jää-nimisen biisin sanat ovat syntyneet? Sanat ovat nimittäin taivaallisen. Oho, yhdellä ällällä vaan. Mahtavat. Elli Joroisista kysyy. Meneekö tämä nyt Jukalle sitten? No tekstin tähän kappaleeseen on tehnyt kyllä Kalle. Että voisi tässä kysyä siltä, että mistä tämä teksti on tullut, mutta niin itse asiassa, kerroppas. No, Jukka, sähän Jukka panit mut kirjoittamaan sen tekstin, muistatko?
Panin, mitä? Ei vaan tuota... Tarkoitin sillä sitä, että Jukka on niinku ollut tuossa säveltäjänä niinku suurimmassa osassa siinä biisissä. Ja tota, silloin se oli innoittanut, onko tämä Unto, Kanto, Kunto, Käsi, Uuno Klamin tota, Kuujärven Kuu. Kuujärven Kuu. Ja se on aika korni, että kun meillä on Kuujärven niminen biisi. Että tämähän menee ihan varasteluksi. Ei vaan, mutta se itse teksti, mä muistan sen, että mä olin silloin ollut tekemässä yhtä juttua Järvenjäällä aina. Talvisissa maisemissa ja kävellyt siellä surupaissa, ja se sopi tuohon Jukan sävellykseen. Surussa siis tehty. No joo, jotain sellaista. No niin, eipä anneta tämän nyt vetää meitä ihan surulliseksi. Ihan pieni hengähdystauko, ehditte vähän juoda ja pyyhkiä hikeä. Sitten jatketaan ihan kohta lisää Don Huonoja. Ykköskokoelma F1, nyt Fazerin musiikkikerhosta. Hey, this is Tony from No Doubt. Syksyn odotetuin pop-konsertti Hartwall Areenalla lokakuussa. Osta lippusi nyt lippuluukusta tai puhelimitse. Muista myös No Doubt-hittilevy Tragic Kingdom. Tuossa kymmenittäin Nintendo 64 uutuuspelejä. Nelin pelattavat Mario Kart 64 ja Lylat Wars mukana Rumbleback sekä paljon muuta. Nintendo 64. Pelaamisen uusi ulottuvuus. Nyt R-kioskeilla. Jenkkikilpailu. Voita päivä, jolloin teet mitä haluat. Ykköskokoelma F1 nyt kaupoissa. Satuttavat minua, niin kauan.
Mä en tarvita, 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 mä en tarvita. Hiiva, jolla taikina turvottaa, kurkottaa, nipittelee kun jaksaa, maksaa velat tyymyydestään. Raja on hermoniskutti kviiva, kiila, jolla kautterit katkaista, arvosta onnen kaava, vaaka, jolla veri punnita. Mä en tarvita, mä en tarvita, mä en tiedä mitä, mä en tiedä, mä en tiedä mitä, mä en tiedä mitä, mä en tiedä mitään. Niin kuin sinua. Teiden rivoihin keli syli, kun sana palava, mutta kautuli pala yli vielä. Kutinut hämärien latien, kanoille, varoille, liekkiä hakien. Ei teiden, silloin teemoni syli, kun riikisäntö vaan aurinko saada tässä yli. Nautunen lehko, kuivureiden metsien, ujolle, runoille, ravintoa etsien. Ei teiden rivoihin keli syli, kun sana palava, mutta kautuli pala yli vielä. Kutinut hämärien latien, kanoille, varoille, liekkiä hakien. Ei teiden, silloin teemoni syli, kun riikisäntö vaan aurinko saada tässä yli. Nautunen lehko, kuivureiden metsien, ravintoa etsien. Mä en viha mitä tieni on syvät ural. Mä en tarvita, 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 mä en tarvita. Niinku sinua. Ei teidän eri voin kensyli, kuhi sanan palalla, mä kaan tulle pala yle vihat. Mä tiivun hämärien lakien, kaduina varoina liekkiä hakien. Ei seireeni silloin teemoni syli, kuhi niin sattu vaan arkku saada tässä yli. Nautinen leimo, kuivineiden metsien, rujolle, runoille, ravintoa etsien. Ei seireeni rivoen kensyli, kuhi sanan palalla, mä kaan tulle pala yle vihat. Mä tiivun hämärien lakien, kaduina varoina liekkiä hakien. Ei seireeni silloin teemoni syli, kuhi niin sattu vaan arkku saada tässä yli. Nautinen leimo, kuivineiden metsien, rujolle, Mä en viha mitä. Ei seireeni rivoen kensi,
yli kiisällä palaa, mä kaasuin palalle vielä. Ja märien lakien käyvällä loroille liekkiä hakien. Hei seiden, niin tilanne mun ei syli kun riimisen. Tuo vaadukka säde pääsi yli noitinen leipo. Kuivuinen ja metsi, lue, lue, ravintoa etsien. Hei seiden, niin voi ikään syli kiisällä palaa, mä kaasuin palalle vielä. Mä en viha mitään. No niin, siinä siis kuulimme Seireeni-nimisen biisin, joka oli kaksoisolento tällä levyllä silloin konsanaan. Nyt oli vähän hässäkkää. Täällä vaihdettiin kesken mikkiä. Kalle, ota askel eteenpäin ja vastaa, mitä siinä oikein tapahtui? En tiedä, mutta näin se käy. Tämä ei poikkea muista keikoista millään tavalla, että aina on piuhat ja muut pätkii. Mutta onneksi, onneksi meillä on Ville, joka pelasti jälleen kerran tilanteen. Siellähän on! Aplodit! Täältähän tuli esille. Nyt ihan lyhyt tarkistus täällä. Onko nyt jollain joku kysymys, niin nyt kannattaa olla nopea. No niin, katsokaa. Nyt näitä käsiä tänne tulee. Aloitetaan. Yksikään poika ei ole puhunut vielä täällä yleisön seassa. Mä näin nojaudun eteenpäin. Nimi ja paikkakunta. Hannu ja Helsingistä. Ootsä Kalle hypännyt bensihyppyyn? Uskallias kysymys. En oo hypännyt, enkä uskalla vastata, että tahdonko hypätä, koska oot kuitenkin järjestät bensihyppyä. Jos lupautuisin nyt, niin olisi varmaan huomenna sitten. Onko näin? Mä oon kyllä hypännyt bensihyppy. Kyllä se ihan astaa on. No niin, entäs missä oli ne muut kädet? Jatketaan nyt tästä heti nimi ja paikkakunta. Mia ja Helsinki. Miksi Auringonjumalan poikaa ei soiteta keikoilla? Kiperä kysymys, vai onko? No siitä on soittu keikoille silloin Kameleontin jälkeen aika pitkään, mutta kyllä meillä on, mitä me laskettiin, 65 biisiä kuitenkin ura-aikana siis levytetty, että pakostakin siellä jää jotain biisejä pois. Että livesetit on painottunut tietysti uusien albumeiden mukaan, plus sitten, että siellä on tietyt biisit, jotka on toiminut meidän mielestä hyvin livenä jengillä ja noin, niin ne on niinku sellaisia, mitä me ollaan vedetty. No niin, toivottavasti oli tyhjentävä vastaus. Joo. Ja vieressäkin oli kysymys. Mä menen tänne sisälle päin ja kysyn, että kuka sinä olet? No mä oon Janne Helsingistä. Onko sulla ollut tänään mukavaa? On erittäin, erittäin mukava. Onko tämä yhtye yksi suosikeistasi? Kyllä se on. Näin voi sanoa. Ja nyt sä oot pohtinut täällä melkein tunnin verran, että mitä mun pitäisi kysyä, tai sä oot tiennyt sen koko ajan. Mikä on kysymys? No mä viime hetkessä keksin. Tätä bändiä on usein ajateltu rockin suuren lupauksena Suomessa. Mä ajattelin, mitä ne itse ajattelee tästä, tuossa Frudus välkkyi vertauksia Hassisen koneeseen ja muuhun, ja mä mietin, että mitä ne itse mieltä oma asemansa Suomen rockin tähtinä. No niin, sitten selitetään, että miten hyviä ollaan. Tää on aina mukavaa. No, mä voin aloittaa. Mä en ainakaan luvannut mitään koskaan. Jatkuuko vastaus vielä? Joo, vastauskierros rummuilla. Siellä rummuissa on vastausta vielä. Ootas nyt, mä mietin, mitä sä kysyt. En mä tiedä, siis noin mitä sä luettelit, niin musta on ihan mukava jatkaa sitä työtä, mitä ne on tehnyt. Ja en mä tiedä, miten me koetaan oma asemamme. No. En mä tiedä, musta se on toisaalta ihan mukava olla ikuinen lupaus, kuin mieluummin kuin ikuinen ei-lupaus. Niin kuin, et. Mieluummin niin päin. No niin, minä kiitän tästä tyhjentävästä vastauksesta ja sanon, että minä olen sitä mieltä, että Don Huonot on nyt viidennellä levyllä parhaimpia tai parempia kuin ikinä. Huilataan taas hetki sitten. Ikävä kyllä, rupeaa loppukohta tulemaan vastaan. Yksin sanat, teot, tunteet, ajatukset.
enemmän kuin telepatiaa. Telematkapuhelut. I have a dream. DJ Quicksilver. I have a dream. CD. I have a dream. Out now. I have a dream. DJ Quicksilver. Sportia suurarvonta lähestyy. Voit voittaa 10 000 urheilukamaa. Pentti Lempinen, mitä te sekoilette? Mä totin 8000 Airpa-kuponkia maajon. Voittaa Arjaksen verkkarit ja muuta joinoa. Taneli Kalkkiviiva, kommentti. Nyt Lempinen lyö kyllä yli. Sportiasta. Etsitkö ihan oikeasti edullisinta matkapuhelinliittymää? Kysy tosiasioita ja vertailutietoa. NMT GSM-myymälöistä. McDonald'sin Happy Meal on lasten oma ateria ja tosi maukas juttu. Siihen kuuluu mehevä hampurilainen, rapeat ranskalaiset, raikas juoma ja joka viikko vaihtuva veikeä lelu, jonka voit ostaa myös erikseen. Tällä kertaa Happy Meal-lelut ovat tuttuja hahmoja Disneyn uusimmasta videoklassikosta Notre Damen kellonsoittaja. Tule McDonald'siin haukkaamaan kunnon Happy Meal-ateria. Use, I should say. How can you teach it? What's the basic stuff? Sitten pikkuhiljaa lopetellaan. Katsokaa, tässä on mies, joka on sonnistautunut. Jos sun pitäisi antaa nyt... Anteeksi, nyt mä olin taas röyhkeä. Mikä sun nimi on? Joonas. Ja sä oot mistä päin? Helsingistä. Onko sulla ollut miten mukavaa? Sä nyt puhut koko yleisön edestä ja sä annat arvosanan. En mä voi puhua koko yleisön edestä. Mutta sulla on ollut mukavaa toivottavasti. No joo. Huomioon ottaen ton eilisillan, niin ihan jees. Eilisiltana on sitten tapahtunut jotain kiperiä. Mutta tehdään näin. Teidän nyt äänen voimakkuus ja taputuksien määrä kertoo, että miten hauskaa teillä on ollut. Ja se alkaa nyt! Raikuvat aplodit lähtee. Ja ne kestää. Ja ne kestää. Kalle, mitä mieltä? Onko tämä nyt hyvä? Riittääkö tämä arvosanat? Minä kiitän teitä kaikkia. Kiitän teitä yleisöä, mä kiitän kaikkia teitä, jotka olette kattonut telkkaria himassa. Ja mä kiitän kaikkea, tai ennen kaikkea, ja eniten teitä, Don Huonot. Kiitos, hyvää yötä ja huomenta. Kiva, kun pääsitte tulemaan. Täksi yöksi jää. Jokin koittaa sua täällä viivyttää, mut luodin kestävää. Sydäntä ei oo vielä keksittykään. Jos sulla kerran on taskussa se suuri unelma, niin tämä hetki jää. Ja vain se, mitä teet nyt, on tärkeää. Hyvää yötä ja huomenta. Ehdit myöhemmin nukkua. 24 tuntia toivottavat sulle onnea. Hyvää yötä ja huomenta. Joku, josta oikeesti vähän.
20.